Tervehdys katseet TVn katsojat. Fortum julkaistaan ensimmäisen kvartaalin tuloksia. Minulla on haastattelussa toimitusjohtaja Markus Rauramo. Markus, onnittelut väkevästä startista uuteen no. vuoteen. Miten kuvailisit Fortumin kehitystä alkuvuonna? Vuosi on alkanut hyvin meidän kannalta. Ää, liikevoitto oli tasolla 530 miljoonaa. Se toki tuli alas ää, edellisen vuoden ensimmäisestä kvartaalista yleisesti markkinahintojen ää, tullessa alas mutta Generationin puolella onnistuttiin erinomaisesti optimoinnissa ja meidän optimointipreemio oli itse asiassa kaksinumeroinen luku per megawattitunti. Consumer Solutions liiketoiminta paransi huomattavasti, se on nyt enemmän normaalilla tasolla ja myös sitten muut liiketoiminnat paransi, eli kaiken kaikkiaan solidin neljännes. Tästä myös tuli hyvä kassavirta, yli 500 ää, miljoonaa, joka teki sen myös, että, että sitten tase vahvistui entisestään, eli nyt meillä on nettovelkaa vaan vähän reilu 500 miljoonaa myös, ja nettovelkaisuus suhteessa käyttökatteeseen tasolla 0,3 mm. kertaa, eli kaiken kaikkiaan hyvä startti vuoteen. Muutama jatkokysymys tuosta tuloksesta. Osuiko teillä jotenkin korkeita suojauksia alkuvuoteen, koska tämä sähköhintahan ei ollut mitenkään yveri ihmeellinen alkuvuodesta? Joo, se pitää paikkaansa. Eli, eli nyt kun ensimmäinen neljännes on takana, niin silloin nämä tälle vuodelle jäljellä olevat suojaushinnat on matalampia, koska ensimmäisellä neljänneksellä oli suoja, jotka oli korkeammalla hintatasolla. Entä sitten se optimointimarkkina, teillä oli muistaakseni 6-8 euroa tavallaan se pitkäaikavälin näkymys, missä se voisi olla. Nyt se oli kaksinumeroinen, niin mitä siinä oli tarkemmin takana? Volatiliteetti sähkömarkkinoilla oli korkea, ja sitä kautta sitten me saatiin fyysisen optimoinnin verkkopalveluiden ja alkuperätakuiden myyntien kautta äh, hyvä optimointipreemio. Tämä oli nyt ensimmäisen neljänneksen taso. Me pidetään edelleen se ohjaus 6–8 eurossa per megawattitunti. Okei, okay, eli ei lähtökohtaisesti odota samanlaista jatkossa. Entä sitten tuo Consumer Solutions? Mä muistan, viime haastattelussahan puhuttiin vuorosta sen, että sitä pitäisi saada parannettua. No nyt siellä parannikin meininki aika paljon, niin mitä siinä oli tarkemmin takana? Konsumerin puolella äh, kaiken kaikkiaan äh, ensimmäinen kvartaali oli tasaisempi. Ja se, mikä oli erityistä nyt tässä neljänneksessä, oli se, että kun hinnat tulee alas, niin silloin jonkun verran me saadaan parempaa marginaalia meidän kiinteissä tuotteissa. Sama sitten kääntyy toisinpäin silloin, jos hinnat nousee. Mutta tämä kuvaa nyt enemmän sitä normaalia tulostasoa, missä kossin pitäisi olla, plus sitten tämä hetkellinen paremmat marginaalit. Aivan. Teillä on muutenkin tehostustoimia meneillään, niin aika kun nämä näkyy jo tuloksessa? No ne näkyy siellä, siellä muiden liiketoimintojen mm. puolella erityisesti. Ja nyt me lisättiin meidän tehostamisohjelman ohjaukseen se, että sen lisäksi, että tavoitellaan, että meillä on 100 miljoonaa pienemmät kulut ensi vuoden loppuun mennessä, niin tavoitteena on, että kulut olisi 50 miljoonaa pienemmät tämän vuoden loppuun mennessä. Aivan. Sitten voisi kysyä tuosta Espoon kaukolämpöliiketoimintojen tuota investoinnin tuotto-odotuksesta, niin minkälaista tu pääomantuottoa pääoman tuottoa vaaditaan, jos sitä suhteuttaisiin teidän se aiemmin sanottua tavoitteessa, että pitäisi joitain satoja korkopisteitä olla korkeampi kuin teidän vakki niin sanotusti, niin haluaisitko avata tätä vähän enemmän? Joo, eli meidän äh, investoinneille tuottotavoite on äh, keskimääräinen pääomakustannus plus 150-400 korkopistettä, ja se, että kuinka paljon se marginaali on, niin riippuu sit siitä, että minkä tyyppisiä liiketoimintoja nämä on. Ja toki kaukolämpöliiketoiminta on vakaata, ja ne teknologiat, mihin investoidaan, on myös hyvin kypsiä, eli silloin ollaan siellä tuottohaarukan alemmassa päässä. Mutta nämä investoinnit, mitä nyt tehdään, Nuijalan niin Suomen ajalle on rakennettu sähkökattiloita, öö, vesi, vesisäiliöitä, öö, lämpöpumppuja. Niin niillä on kyllä hyvät, hyvät tuotto-odotukset ja kaiken kaikkiaan tämä kaukolämmön sähköistäminen ja hiilestä poistuminen, joka nyt itse asiassa mm. saatiin päätökseen jo etuajassa, niin ne tulee parantamaan Suomen kaukolämpöliiketoiminnan tulosta huomattavasti. Eli kaikissa investoinneissa pidetään ikään kuin tuosta haarukasta kiinni, ilman muuta. Joo. Sitten, vois, me ollaan aiemmin tosiaan käyttänyt pääomantuottotavoitetta, mutta teillä on paljon muitakin strategisia tavoitteita, kuten mm -hmm. ne, että pitäisi saada pitkiä sähkösoppareita, oliko 20 prosenttia koko myynnistä muun, rullaavan 10 vuoden aikana ja sitten lisää tuulia, aurinkovoimaa. On mm -hmm. avata vähän näitä tavoitteita ja miten näitä kohti tiedetään? Joo, eli äh, asiakaskysyntä on pitkille sopimuksille näyttää olevan kovaa. Teräksen, äh, kemian, teollisuuden akkutehtaiden datakeskusten puolella, ja nyt tästä on yksi esimerkki tällä, tällä neljänneksellä. Varjojen Aloissin kanssa tehtiin viiden vuoden PPA-sopimus, eli näitä sopimuksia tehdään. pipeline on kova, mutta niin kuin tiedetään nyt ää, epävarmassa markkinatilanteessa, mm. niin näiden investointien toteutuminen ei ole välttämättä niin nopeata. Mutta me ollaan noin 15 prosentin tasossa tässä verrattuna tuohon 20 prosentin tavoitteeseen, ja sitä kohti edetään hyvin. Ja sitten tuoli tuuli ja aurinkovoimaa piti saada, jos 800 megawattia lisää. Joo, 800 megawattia valmiita rakennettavaksi vuoden 2026 loppuun mennessä. Siellä meillä on noin parin gigawatin pipeline-hankkeita, jotka on eri vaiheessa. Ja siinä ajatuksena on se, että me pystytään sitten tähän kysyntään, silloin, jos uudelle uusitovalle sähkölle on tarvetta, niin pystytään vastaan siihen ja sitten tätä portfolion määrää pystytään sitten säätämään ajan mittaan, jos siihen on tarvetta, mutta tällä hetkellä nähdään, että se 800 megaa hyvin vastaa siihen tarpeeseen, mitä, mitä me asiakkaalta nähdään indikoitavan. Viimeisenä laajempi teema, tekoäly pöhisee aika lujaa sijoittajapiireissä. Ja paljon puhutaan siitä, miten se voisi vaikuttaa toisaalta sähkön kysyntään, mutta toisaalta varmasti pystytte mm -hmm. myös itse hyödyntämään niitä työkaluja. Niin, haluatko avata kahta lailla, että miten Fortum hyödyntää tekoälyä mm -hmm. ja toisaalta näkyykö se niin kuin Suomessa tai Pohjoismaissa sähkön kysyntä piikkinä joskus tulevaisuudessa, kun investoidaan? Ja mä oon nähnyt niin, että teko, tekoälyn tuleminen meidän liiketoimintaan on ollut, ollut aika tämmöinen lineaarinen tapahtuma että se, missä, missä menee tekoälyn ja digitalisaation raja, niin, mm. niin sitä voi sitten miettiä. Mutta, mutta se, miten me ajatellaan tekoälystä, niin meillä on kymmeniä sovelluksia käytössä, ja, ja koko ajan tulee lisää meidän liiketoimintoihin. Yksi sellainen alue, mikä, mikä on ihan siinä keihän kärkenä, on, on nimenomaan kuluttajaliiketoiminta. Eli siellä koko ajan analysoidaan, että mitkä tuotteet meidän meidän asiakkaalle voisi käydä, ja, ja miten me parhaiten optimoidaan. Paljon on tehtävää itse asiassa sillä puolella. Eli kaikki tuotannon optimointi, kysynnän optimointi, ja tekoälyn käyttö varmasti tulee hyvin tärkeäksi siinä, että pystytään integroimaan enemmän epäjatkuvaa uusiutuvaa ää, sitten koko energiajärjestelmään, mm. eli kysynnän tarjonnan tasapainottaminen. Sitten toinen asia on tosiaan tämä, mistä, mistä etenkin Amerikassa kuulee paljon puhuttavan, että, että tekoälyn kasvu lisää hurjasti datakeskuskysyntää. Ihan nähty, me ollaan nähty hiljattain äh, pohjoismaisten kantaverkkoyhtiöiden arvioita siitä, miten tekoälyn kasvu tulee vaikuttamaan datakeskuskysyntään, niin mä sanoisin edelleen, mun johtopäätös on se, että se kysynnän kasvun järjestys on suurin piirtein sama, sama kuin aikaisemminkin, eli teräs ja muut metallit, kemia ja sitten äh, datakeskukset ja akkutehtaat ja sähköinen liikenne, niin suurin piirtein tässä järjestyksessä se kysynnän kasvu edelleen tulee. Eli tuommoisella keskipitkällä aikavälillä niin datakeskukset ja tekoäly, niin puhutaan joidenkin kymmenien terawattituntien kasvusta. Tosin tähän hengenvetoon täytyy sanoa se, että, että datakeskuspuolellahan me ollaan nähty nimenomaan mm. aktiviteettia ja, ja Fortumin niin juuri tämä saittien kehitys, niin, niin ollaan saatu Microsoft, Espooseen, Kirkkonummelle ja Vihtiin. Ja me ollaan sitten myös tämän pohjalta niin jatkettu ää, saittien hankintaa Orimattilassa, Raumalla. Nyt hiljattain julkistettiin kehityshanke Porissa, ja siinä ajatuksena on se, että me kehitetään teollisia saitteja, joka sitten antaa niille tulijoille ehkä semmoisen kolmen, neljän vuoden etumatkan, kun on katsottu, että on verkkoyhteydet ja kaavat on kunnossa, ja, ja sinne pääsee sijoittumaan nopeammin. Ja täl, tämä, tämä oli se, joka myös auttoi Microsoftia sijoittumaan näihin paikkoihin. Aivan. Kiitos Markus mielenkiintoista vastauksista ja tsemppiä tähän vuoteen. Kiitos paljon.